Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Nämä on putket, eli englanniksi boomwhackers. Ja näissä aina sama väri vastaa samaa säveltä. Eli täältä lähtee ihan asteikon mukaisesti C, D, E, F, G, A, H ja C. Ja tää H on itse boomwhackersissa B, koska nämä on amerikkalaista alkuperää. Ja Amerikassa H-säveistä käytetään nimitystä B. Näitä putkia jotkut soittaa lattiaa, jotkut soittaa pöytään, mutta siinä on sellainen vaara, että kuuluu se pöydän oma läiske vähän liikaa. Eli mä suosittelen, että soitat joko reisiin, tai jos on kova pää, niin omaan päähän. Tai sitten jos on tämmöinen pehmustettu tuolin selkänä, niin tähänkin voi aika hyvin soittaa. Muista kuitenkin, että nämä on ihan soittimia, eli nämä ei ole mitään valomiekkoja, millä puiskitaan kavereita. Jos sulla on tämmöisiä tulppia koululla, niin nämä voi laittaa tälle toiseen päähän tätä putkea. Ja nythän se ääni kulkee täällä kaksinkertaisen matkan, se kimpoo tuota tulpasta vielä takaisin, niin tämä on vielä oktaavin matalampi. Ja näillähän voi soittaa myös sointoja, eli C:stä, E:stä ja G:stä saa C-duurin soinnun. Tai erikseen. Tuomaksen musanurkkaa.